on tuo Riihimäki näyttö. Ipustus on 1.9. Avaiset on 5.9. kello 17.9. On. Lukee. Tässä on näitä näyttää. On siellä töitä myynnissä. Tässä näkyy nämä töitä ja niiden hinnat. Ei tule tämän sanomaan, minkä työn haluatte ostaa, niin mä näin sitä. Siellä vaan näet, että näkyy siis myynnissä. Ja tuotte sanan, minkä työn haluatte ostaa, niin eikö nimen ylös ja tänne ja postinumeroon. No se on 12 € nää kaikki. 22 €. Piik. 32. 7. Sitten. Edespäin.